There in the fourth place, 1 minute 18 seconds behind on this stage now. Hyvä Laura! Hyvä Laura! Ja kello käy. Nyt Kangasala SK on aika oli tosi paljon mäkiä joku, että melkein tippaa. Hyvä akku. Suoraan tänne vaihtoalueelle, eikä käydä ollenkaan tuon yleisörästä. No, hyvä. Kuin meni? En mä vielä ole vaikka Ihan. Kuudenen osuuden kaavion, eli 6. osuus pituudeltaan 4,4 kilometriä. Ja siellä meillä väliaikaraste tulee jälleen tuolta 1,6 kilometristä Piruvuodelta. Kyllä on, jälleen kerran meni osuusvoittajapaikka tänne pääkaupunkiseudulle. Rihlautsama, tuo meno vaikutti GPS:n mukaan. Ville. Hyvä Ville. Hyvä Ville. Ja etukäteen laskettuna noin 2-3. Hyvä Ilona. Seuravarasti löytyy. Ja Miika Arvola. Näin tamperelainen KV liittää vahvaan nuorten Jukolan historiaansa. Miten meni? Jaha. Mä puhuisin ehkä 3 minuuttia yhteensä, mutta mä vaan tyyli kävelin melkein koko matka. Eiks pystynyt juoksemaan? Ei ja mulla on tässä No niin Pauli, hyvin meni. Parikymmentä sijaa nousi. 75 taisi olla vai? Miten meni? Hyvin. Hyvä juttu. Hieno homma. And as you can see from the GP, the first teams have taken now the long path towards the competition center and the public control. Before they come here, in front of your eyes, we will get one online. Hyvä Otto. Kaikki rastilait on suoritettu onnistuneesti läpi. Ja sitten katsotaan lopputulos. No nyt pääsee kohdasta liikenteeseen. Ai se on 3. Joo. Katsotaan mieltä, ketä ei... Suunnilleen voisi alkaa tapahtua siellä. Ja näin siellä sitten näette tuon ensimmäisen Kyllä, mutta ei
kello on se ollut siellä ihan sellainen sopivasti. Varmaan kohta pitäisi. Mä luulisin, että tulee kohta. Hyvä Lilli! Ei muita viiruja vielä näytellä juuri silloin nyt tulee. Ja se joukkue on Kangasalaistö, Iida Savolainen, 9 minuuttia 16 sekuntia kärjestä. Hyvä Anni! Hyvä! Nuorten Jukolan Sanoma 2010. Ketein Mielin ja Vikken Maskelin olemme vieneet Nuorten Jukolan viestiä Kaupin Kallella, Jyrkilä Rinteellä ja Kimmoisella polulla. Vuoden sen maan. Meillä on kaikille Suomen Minkä kuoma? Vaikkakin on 12 ollut Jukolassa mukana. Se on vetänyt ihan täysillä. Nyt tuli ainakin niin... Kuvasta. Mä otan video. Niin, iloinen me tehdään just tässä, kun sopii. Toiselle osuudelle lähti Honkanen ja Kristian kärkeen 2.17. Rastinen 18, kärkeen 2.23. Yksi ennakkoviimeistä Turun suunnistaa taittaa 19. Kolmisen minuuttia tuohon ehkä vielä menee, mutta nämä nuoret... Siis kärjestä päätökseen. Se isäntänä hän toimittaa. Hyvä Laura! Naama oli vähän tuskaisen näköinen. Siellä rakentamaan kilpa-autoon sekä lennokki, joten... Hyvä Eero! Hyvä Eero! Sillä nyt kaikki peliä! Loppu asti! Ei ohi päästetään! No, mites meni? Laura? No ihan hyvältä sen... Lähdettiin vähän kuin yhteislähdö. Oma rasti löytyy. Ja mitä enemmän niitä pinjia tulee väärillä käyntejä. Varmempaa. Enää minuutti 7. Tässä on tavarapallo. Tärkeä. Eikä siinä ole nainen. Aika ihan tylsä sen takia. Vaja 4. Joo, se on 6 minuuttia. Ei, kyllä se oli äsken. Jaksaa loppuun asti! Viimeisen osuuden kartan ja antaa lähtömerkin Mikko Huhtiselle. Sika tässä vaiheessa 11, ero kärkeen 15-19. Ja perässä Helsingin kakkosjoukkojen, Kuopion suunnistajan ykkösjoukkojen ja nämä kolme mainittua joukkoja ovat juosseet lähestulkoon identtiset osuusajat, eli siellä on viimeistä hajannut osuneet sopivasti. Anna mennä vaan! Hyvä Mikko!
Paina painaa! Mikko! Ei oo hajontaa enää varmaankaan! Varmaan. Hyvä jopa. Viimeistä päivää. Anna Karma tulee siellä edellä tässä vaiheessa. Näyttää siltä, että onnistaa ottaa. Kiristää kovaa kyytiä. Sulla oli tähän mennessä nopea aika tuolla osuudella. Salin viivaa pitkin. Katsotaan vähän miten kepsikäyrä menee. Tuossa tuli mulla puolen minuutin kummi. Joo, me katsottiin, että siinä tuli puolen minuutin kummi. Sekunti vaihto! Hyvä Taija, pääset! Ja nyt kun vaihto sulkeutuu, niin vaihtoon tulevat juoksijat, älkää ihmetelkö, jos ette pääse enää tuonne karttatelineelle. Eli te voitte jättää sitten karttanne siihen ja Niin sit taas mä pyörin